Hei, mä olen Eskolius. Ja mä oon Pauliina Venho. Ja tervetuloa ITK-päiville meidän posterimme luokse. Meidän posterin nimi on Mobiilioppimisen sykli. Ja se koostuu 5 tällaisesta mobiilioppimista kuvaavasta syklin osasta. Tiedostaminen, teknologian tutkiminen ja valintojen tekeminen, mobiilioppimisympäristön opetteleminen, soveltaminen ja arviointi ja kokemusten jako. Jokaisen syklin vaiheeseen meillä on tällä esimerkkiaineistoja, joissa on sekä tuotettuja materiaaleja että taustatietoa. Ja jokaisen syklin vaiheeseen meillä on myös kyselytehtävä, johon voit vastata. Sillä lailla me kerätään sekä tietoa opettajilta, mutta sillä lailla myös voit osallistua tähän meidän kesäkilpailun arvontaan. Täällä löytyy kilpailulomake. Eli näin käytät tätä meidän posteria ja näin luet QR-koodia. Ota mobiililaitteesi tai käytä meidän tarjoamaa mobiililaitetta. Ota sieltä sellainen appsi, joka ymmärtää QR-koodia. Näissä meidän laitteissa on sellainen kuin QR After. Ja vie mobiililaitteesi, esimerkiksi iPad, ihan lähelle sitä koodia. Avaa se applikaatio, eli QR After. Ja sieltä painat kameran kuvaa, niin että se lukee sen koodin. Ja siellä sitten on linkki go to URL, eli mene sinne nettisivuosoitteeseen, jotta näet materiaalin. Juurikin näin, ja sama homma sitten näissä materiaaleissa, mitkä liittyy siihen tiettyyn syklin vaiheeseen. Eli täältä löytyy videoita, vähän sarjakuvia ja wikisivuja, joista voi käydä tutustumassa sitten juuri siihen tiettyyn syklin vaiheeseen liittyvään materiaaliin. Mitäs sitten? Pitäisikö se olla sitten, että milloin me ollaan näitä? Joo. Me olemme täällä posterin luona ITK:ssa torstaina ja perjantaina. Paitsi, että mä en muista niitä. Sanossa. Eli torstaina me ollaan posterilla 14:30 ja sitten perjantaina 10:11. Ja 11:00 arvotaan sitten toi meidän kilpailupalkinto. Eli kun olet vastannut näihin tehtäviin, niistä muodostuu koodisana, ja kun sen arvaat, niin voit osallistua tähän kilpailuun ja voittaa kesäyllätyskassin. Yes. Posterilla tavataan!